oikein mukavaa. Perjantai aamupäivä. Pakkasta 28. Piti laittaa ihan tämmöset. Nämä on semmoset puolihaalarit, tai mitkä nämä nyt on semmoset olkaimilla varustetut. Rupee nimittäin tosissaan olemaan viileä, perkelee. Joo. Troki taitaa tykätä, mitä enemmän pakkasta, niin kotonakin niin mahalleen makaa siellä hangessa, saatana, vaikka on 30 astetta pakkasta. Se on niin paksu tuo turkki, että se ei palellu tämä poika ihan heti. Kyllä. Mut joo. Noipas jatketaan tässä puistohommat loppu ja sen jälkeen mä lähden kaupungille tuonne Giganttiin. Ja muuallakin kaupoissa pyörähtelemään, mulla on siellä vähän ostamista, niin näihin kuviin ja tunnelmiin. Mukavaa viikonlopun alkua.